Moi ja tervetuloa videoon. Yllättävän moneen videoon saa suomenkielisen tekstityksen, mutta se on ehkä vähän piilossa. Asetus löytyy tuolta. Painamalla kerran saa tekstitykset päälle, englanninkieliset automaattiset. Painamalla uudestaan saa automaattisen käännöksen ja sitten saa valittua kielen. Sieltä löytyy suomen kieli. Noin. Tykkää jos tykkäsit, tilaa kanava, saa nähdä lisää ja nähdään seuraavassa. Se on moi.